Niin, tämä on Kiinan paketti. Semmoinen, jonka olisin halunnut tuota noin niin lomamatkalle mukaan, mutta eipäs ehtinytkään. Se oli sitten täällä odottamassa, kun saavumme kotiin. Ja, ai ei puukolla. Otetaan se saksilla, niin kuin sä ehdotit. Muumisakset. Niin, tota, ei sit vahingoita. Auttaa. Vahingoitua voi tota sisällä. Katsotaas, mikä tää on. Siellä mitään lähetyslistaa. Ei oo. Joo. Ensimmäinen juttu on tämmönen. Action Camiin. Tällainen kelluva niinku hanska tai tämmönen kädensija. Ja siihen tuli toi kiinnitysruuvi. Ja sitten tuli hihnakin mukana. Näyttää olevan tätä tämmöstä mallia Vii. Ihan kätevä. Ja sitten mitä muuta siellä oli? No oli näitä sitten lisää, kun mä en tiennyt, että siinä tuli mukana tommonen, niin tilasinpa niitä sitten nyt sit lisää. Mutta näitä nyt sitten sopii puhelimeenkin. Joo. Enempi. Mutta nämä ei olekaan niin hauska. Tässä ei ole sitä, millä voi leikkiä sitä klipsua. Että nämä on tämmöinen. Samaa kiristettä. Joo, mustat. Nämä makso, eurolla sai 2 muistaakseni. Ja tämäkin hinta oli vaan joku, oliko se 4,90 tai jotain sellaista. Sitten mitäs muuta täällä oli? Näkyykö ne tuota mustaa pöytää vasten, en tiedä, mutta yksi tämmöinen ylimääräinen niin kuin kamerajalkakiinike, Action Camiin, Dasneen siis. Ja sitten tuota noin niin, tämmöinen säädettävä polkupyörä tai johonkin tankoon kiinnitettävä kiinnike. Eli tuosta menee niin kuin, tää menee joka pyörän tankoon tai johonkin. Ja sitten tota noin niin. Ja tää säädetään semmoiseksi sen, siihen suuntaan. Se on hyvä, kun tässä on tämä kamerakiinike. Niin tähän voi laittaa vaikka muunkin vehkeen kiinni sitten tota noin kuin ton Dasneen tai GoProon. Eli Action Camin. Eli tota, tää on niinku monikäyttöinen. Ja tämän avulla se, mä saan sit sen Action Camin siihen kiinni. Näin. Ja mitäs muuta täällä on? Vieläkin muuta. On täällä vieläkin muuta. Sitten on valkoinen hihna. Aata. Tässäkin on tämmönen, ne on aika... Kuvassa oli kyllä tämmönen viimallinen kiinike. Mutta näköjään myyvät sitten tällaista. Tulee eri valmistajalta, toimittajalta. No, jos meidän potut kiehuu tuolla ja kuuluu taustalla, niin älkää häiriintykö. Sitten oli toisenlainen, vähän tämmönen kiinteämpi kiinike. Esimerkiksi polkupyörään. Eli tässäkin on tämä sama Action Cam kiinnityssysteemi. Ja tää menee sitten vaikka polkupyörän tankoon tai satulaan tai johonkin. Se oli parempi toi toinen, kun siinä oli se kumi. Joo. Se voisi olla ihan tota hyvä keksiä tänne sitten jotain kumia tai sähköteippiä väliin sitten, ettei tuu kauheasti maaliin jälkeen. Niinpä pysyy, se on tukevampi. Niin, se mutta... kisset on tiukempaan, kun siellä on se kumi. Joo, mutta luultavasti sitten kun tulee sellaiset niin kuin pyöräilykelit, niin alkaa näkymään tämmöisiä videoita enemmän. Joo, eli tämmöiset. Ja tää läjä itse asiassa, mä en nyt osaa sanoa tällaista kokonaissummaa, kun mä tilasin 20, mutta on vielä sitten niinku tuossa on toinenkin lähetys. Lähetys tota noin niin, kun se meni sen verotusrajan alle. Mutta ei enää maksanut kuin muutaman euron kappale. Ja tosiaan tää on jos niinku jonkun kalliimman ei-kiinalaisen vehkeen hommaa, niin tääkin maksaa helposti toista 10 euroa. Että tää oli ihan vaan muutama euro, olisiko 4,90 ollut. Että ihan, ja tää tosiaan siis, jos vedessä pääsee tota kamera irti, niin tää kelluu tää kahva. Kun se kamera itsessään ei kellu. Semmosta, tämmöset ostokset. Näkemiin. Kyselkää, jos on kysyttävää. Moi moi! Moi moi!